Nyt. Mä lähden hääräämään tonne keittiöön nyt. Oho. Pitää keittää pernoa. Vittu kun... Tiedä yhtään paljon kellokaa on. Se on aika paljon jo. Just heräsin, saatana. Sitä... Nikotiinikekäli suuhu. Onks nyt kun nää on niin tylsä, että ne sakset. Olen leikannut näitä feltiä. Oho! Älä sitä mun varpaille mihkään siellä. Perhana juu. Minähän tässä tälleen taas kävikin, että olen nukkunut koko päivän ja sitten valvon taas koko yön. Ei se mitään, sieltä tulee hyvin ohjelmia yöllä tuolta National Geographic silta. Mikä, miten se nyt sanotaankaan? Minä osaan puhua. Niin kaikki ei tarvi kerran vittu keittää. Oho. No kun nyt satun heräämään. Nälkäkin on arvoton. En tiedä mitä mä teen näistä. Mutta mä keitän ensin nää potut. Oho! No mä ettei selkän nyrjähtänyt jo heti. Mä tosta noin. Huhhuh. No niin. Saatanan paratapsit siihen niin paljon ja kihtilääke, että jos se kihti olisi kiivennyt tänne mun polviin asti jo. Yleensä se on tuolla varpaissa. Oho. Ei jaksa aina syödä nyt varten helvetin hyvin, niin pärjää. Piirakat, niin. Ehkä tietysti toisaalta meidän näitä perunoita tarvitsisi keittää vielä. Miten mä jaksa pannus niitä niin kauan hieroa? Olkoon tossa. Oho, nyt on nikotiinit kohalle. Joo, just vasta heräsin. Mä oon taas nukkunut siis koko päivän. Ja sitten mä taas valvon ensin. Mutta mulle se nyt oikeastaan
ihan sama. Koska sitä nukkuu tai valvoo. Nyt sammuttaa tää kamera. Perkeleen kolmijalka, kun tänne. Tää on niin leveellä täällä. No. Jos nyt kun sieltä mahdun tästä ohi. Niin. Milläs tää nyt lähti kääntymään? Aiku tällä. Näin se lähti. No vittu. Olisi vaan näyttänyt tosta. Oho, nyt tää kyllä. Mihin tää keikkuu tästä. Ulkonakin olisi kaunis keli. Oi vittu. Mites tää nyt nää? No. Ei tonne ulos jaksa lähteä. Ei muuta kuin morjens.